Nyt on otettu kundit tonne lähtöpisteelle ja meikäläinen kävi ajamassa auto tonne Mallan parkikselle. Ja nyt on sitten tonne Didnonjohkaan pieni juoksumarssi käynnissä. 14 kilsaa, se on peukalla ollut pystyssä aika moneen kertaan, mutta ei ole vielä tarttunut kyytiin. Katsotaan miten käy, vai pitääkö juosta loppuun asti. Onneksi maisemat on aika mahtavat, että kyllä näis kelpaa painaa pieni PK-lenkki. Ehkä kohta ollaan perillä. Vielä joku ehkä 8 kilsaa. Joku saattaa miettiä, että kuka hullu lähtee juoksemaan motorinvartta Suomen ja Norjan rajalla keskellä ei mitään. Mä oon Immu ja olin tänä kesänä päättänyt keskittyä elämässä vain sen hetkestä nauttimiseen. Niinpä tuolla tuntureiden keskellä askel kulki reippaasti sen suurempaan murehtimatta menneestä tai tulevasta. Oppimisprosessini tähän aiheeseen oli alkanut jo vuosia aiemmin, mutta henkisesti raskaan kevään jälkeen uppoudun vielä syvemmin läsnäolon ja tietoisuustaitojen harjoitteluun. Lähes kaikissa lukemissani kirjoissa toistuu taustalla sama pääajatus. Meillä on vain tämä hetki. Nyt on päästy tänne mestoille ja lähdetty seuraamaan tätä polkua kohti sit haltin reitti, kalottireitti yhtyy tuolla myöhemmin. Pitää olla kyllä kiitollinen tolle norjalaiselle kuskille, joka heitti meikäläisen tosta. Ilman sitä niin olisi varmaan vieläkin juoksumarssilla, mutta nyt katsotaan, että mites näissä maisemissa tää suunnistus onnistuu, kun ei ole ihan samanlainen merkattu reitti kuin yleensä. Katsotaan. Vaelluksemme ensimmäinen etappi kulki seuraten Didnonjohkan eli Didnonjoen vartta. Ajoittain piristävästi katoileva polku kuljetti meitä kohti Suomea ja Käsivarren erämaa-aluetta. Norjalaisia tunturin huippuja ihaillessa E8-tie katosi hetkessä taakse ja samalla liftausseikkailun nostattama adrenaliini laantui ja mieli rauhoittui. Tuntui uskomattomalta, että näistä maisemista saisimme nautiskella seuraavan viikon ajan. Vaikka reitti oli kivinen ja seurannamme oli tuhansittain hyttysiä, yöttömän yön auringonsäteiden maalama maisema antoi voimaa jatkaa taivaalta aina puoleen yöhön asti. Pitkä päivä alkoi kuitenkin jo painaa niin jaloissa kuin mielessä. Tunnelma olikin lopulta varsin helpottunut, kun kiivetessämme kivikkoisen vuolitunturin rinnettä eteemme avautui yhtäkkiä upea telttapaikka. Vaelluksella on aina jotenkin hyvin luontevaa pysähtyä ja vain ihailla ympäröivää maailmaa. Hetkessä eläminen ei kuitenkaan tarkoita vain huippukokemusten jahtaamista. Arjen kiireessäkin on tärkeää oppia pysähtymään ja nauttia niistä ihan tavallisista asioista. Iltapala rankan päivän jälkeen voi olla aivan yhtä palkitsevaa niin tuntureiden keskellä kuin omassa tutussa keittiössäkin. Seuraavana aamuna nukuimme kaikki niin pitkään kuin siltä tuntui ja lähdimme vasta keskipäivällä kohti Lossujärven autiotupaa, joka sijaitsee aivan Suomen ja Norjan rajalla. Tavoitteenamme oli muutaman päivän päästä huiputtaa Haltin rinteellä sijaitseva Suomen korkein kohta. Näin korkealle huipulle emme olleet aiemmin kiivenneet ja Norjan ja Ruotsin suurtunturit jäisivät myöhempien vuosien seikkailuiksi.
vähän ylimääräistä sen takia, että jos haluaa lounaa. Tuo taas toi miten se on sisässä? Nachoa ja metukkaa. Kiva. Lossun kämpältä suuntasimme lounastaun jälkeen upeaan Urttaslaaksoon. Ihastuin tähän maisemaan ensisilmäyksellä ja varsinkin Urttasvaaran jyrkkä seinämä teki lähtemättömän vaikutuksen. Käsivarressa sääolosuhteet voivat kuitenkin muuttua aivan hetkessä. Laakson koillisuudesta uhkaavasti lähestynyt tumma pilviverho toi mukanaan reissun tähän asti kovimmat sateet. Olimme kuitenkin varautuneet pohjoisen haastaviin olosuhteisiin huolella ja rankkasade tarjosi loistavan mahdollisuuden laittaa kuoritakki ja itse tehty sadehame kunnon testiin. Sateen ohella myös Hyttysmeressä kulkeminen voi varsinkin vaelluksen alussa helposti turhauttaa, mutta peittävän vaatetuksen avustuksella hyönteistenkin kanssa oppii elämään. Omassa mielessään onkin vain hyväksyttävä ympäröivä luonto sellaisena kuin se erämaassa on ja sopeuduttava toimimaan sen sallimissa rajoissa. Askel kulkee tosi hyvin. Piru hyvä. Tämähän on kunnon baana. Ota helppo paino. Siis siellä se nyt näkyy. Urttas-hotelli. Ja kuuleman mukaan on pieni tornari ollut, että siellä olisi kamino mansikkana ja aamupala tarjoilu, että tämmönen bed and breakfast tyylinen. Ja ehkä löytyy myös spa-osastoa ja sit löytyy saunaa ja erilaista muuta herkkuu. Että tämmöistä juttua on kuullut, että saa nähdä, että millaiset palvelut meillä on siellä tarjolla. Mutta kyllä tämän sateen jälkeen ihan se pelkkä katto pään päälle niin kuulostaa aika lupaavalta. Eikä kyllä kauhean hyvää katosta oo. Kun nyt sä luulet vaan, Ville. Ei voi todeta. Se valtiinkaan on kyllä ehkä hyvä miettiä, mikä on turvallista. Sanotaan, että ihmisellä on 2 elämää. Niistä toinen alkaa, kun tajuamme, että meillä on vain 1 elämä. Aika perusasioiden äärellä luonnon helmassa saa usein ajattelemaan myös näitä elämän suuria kysymyksiä. Elämän rajallisuuden ja ainutkertaisuuden ymmärtäminen tukee hetkessä elämistä. Meillä on vain tämä silmänräpäys, tämä hetki. Matkatessamme kohti Pitsuskönkään vesiputousta päätin taas nauttia jokaisesta askeleesta.
Pitsuskänkään voimakasta pauhua kuunnellessa sitä jotenkin vain hiljentyi ja tunsi oman pienuutensa ympäröivän luonnon keskellä. On välillä hyvä palauttaa mieleen, että oma elämä on aika pikkiriikkinen pätkä tämän maailman elinkaarta. Nämä kuohut ovat rauhassa kohisseet täällä ennen meitä ja tulevat toivottavasti tekemään niin vielä pitkään meidän jälkeen. Päätimme jatkaa päivällisen ja vaatteiden kuivattelun jälkeen matkaa vielä Pitsusjärven kämpältä lähemmäksi Haltia. Moni tekee kuitenkin Haltin huiputuksen päiväretkenä Pitsusjärveltä ilman rinkkoja. Tämän myötä tästä autiotuvasta on muodostunut kuin perusleiri tunturin huiputusta varten. Halusimme kuitenkin leirityä lähemmäs Haltia ja tehdä seuraavana päivänä huiputuksen rinkkojen kanssa harjoituksena tulevien vuosien reissuja varten. Korkealla tunturissa leiriytymisen haasteena on kuitenkin löytää sopiva telttapaikka, sillä maa on kivistä ja telttakiilojen kiinnittyminen on tästä syystä vaikeampaa. Löysimme kuitenkin Pikkuhaltin rinteeltä riittävän hyvän kohdan, josta saimme myös rauhassa ihailla Käsivarren erämaan karua, mutta kaunista maisemaa. Seuraavana päivänä oli Haltille kipuamisen aika. Tämän tunturin rinteellä 1324 metrin korkeudessa sijaitsee Suomen korkein kohta. Sen sijaan Haltin huippu on Norjan puolella noin 2 kilometrin päässä maiden rajasta. Norja oli jo lahjoittamassa sitä Suomelle sen 100-vuotispäivien kunniaksi vuonna 2017, mutta maan lainsäädäntö ei kuitenkaan lopulta rajamuutosta sallinut. Rakkakivikkoista tunturirinnettä noustessa kroppa ja mieli pääsivät sopivasti taas koetukselle. Noustessamme ylemmäs tunturiin värimaailma muuttui hetkessä ruskean ja oranssin sekoitukseksi. Tässä kivikossa tuntui kuin olisi vieraalla planeetalla. Jokaisen askeleen kohdalla tuli olla tarkkana, sillä irtonaiset kivet saattoivat yhtäkkiä heilahtaakin jalan alla. Ei ollut yhtään niin paha kuin mä ajattelin. Mä otin oikeesti sitä ollut niinku ihan vitun paha. Lopulta aikamme kiivettyämme tupsahdimme rajapyykille kuin huomaamatta. Olimme henkisesti valmistautuneet vielä kovempaan rypistykseen, joten olo oli hieman hölmistyneen iloinen. Ympäröivät tunturimaisemat saivat myös helposti unohtamaan byrokratian ja ihmisten luomat kuvitteelliset rajat, sillä muutamaa maalattua rajamerkkiä lukuun ottamatta ympäristöstä ei voinut havaita, että olisimme siirtyneet hetkeksi toisen maan alueelle. Se sama ikivanha tunturi lepäsi jalkojemme alla niin Norjan kuin Suomenkin puolella. Palattuamme takaisin viettämään ruokataukoa Haltin kämpälle, tajusimme kuinka onnekkaita olimmekaan olleet. Käsivarren luonto nimittäin antoi näytteen voimistaan, työntäen jäämereltä sankan sumuverhon, joka peitti näkyvyyden kokonaan. Vain hetkeä aiemmin olimme nähneet ylhäältä 10 kilometrien päähän.
Aikaisempina vuosina osa vaeltajista on saattanut joutua odottamaan haltille nousua jopa useita päiviä ennen kuin tunturin peittävä sumu on hälventynyt. Matkatessamme Pitsusjärven autiotupaa kohti olimmekin todella kiitollisia, että sää oli suosinut meitä näin. Suositteli. Ja mistä Iske myös puhuu, että jos lähtisi täältä näin menemään edes, jos menee etukäteen, koska tää on hieno paikka. Palasimme seuraavana päivänä hetken aikaa tuttua reittiä takaisin kohti Pitsusköngästä. Tulevien päivien seikkailujen suurpiirteisenä suunnitelmana olisi seurata kalottireittiä kohti Kilpisjärveä, mutta haaveilimme myös vielä hieman pidemmästä koukkauksesta Termisjärvelle suunnistaen osan matkasta polkujen ulkopuolella. Vuomokasjoki johdatti meitä rennoin askelin kohti Miekonlaaksoa ja sen jyrkkiä kallioseinämiä. Saivaarelle emme lähteneet tällä reissulla kiipeämään, mutta sen upean ja jylhän olemuksen myötä ei ihmetytä ollenkaan, että juuri sinne on kiinnitetty presidentti Urho Kekkosen muistolaatto. Välillä elämässä onkin hyvä pohtia, että millaisena minut tullaan joskus tulevaisuudessa muistamaan, kun aika meistä jättää. Monesta meistä ei tule Kekkosen kaltaisia vallanpitäjiä, eikä tarvitsekaan. Julkisuuskuvaa tärkeämpää onkin se, että millaisena meille tärkeät ihmiset meidät muistavat. Muistaanko minut ihmisenä, joka teki älyttömästi töitä, vai esimerkiksi hyvänä ystävänä? Hetket täällä ovat rajallisia, joten miksi et eläisi omien arvojesi mukaista elämää? Vaelluksella on paljon aikaa pysähtyä omien ajatustensa äärelle, mutta toisaalta myös usein hyvä mahdollisuus kohdata monia upeita ihmisiä. Omien matkakumppanien lisäksi fiilisten jakaminen ja jutustelu muiden vaeltajien kanssa on hyvin palkitsevaa. Kuonjarjoen kämpällä yöpyessä me tapasimme monia jo edellispäivinä tutuksi tulleita retkeilijöitä. Tunnelma tuvassa oli todella lämminhenkinen ja saimme paljon hyviä vinkkejä loppureissua varten. Seuraavana päivänä nelikkomme jakaantui 2 osaan. Sami halusi kokeilla yksin vaeltamista kalottireittiä pitkin kohti Kilpisjärveä, ja Ville, toinen Sami sekä minä lähdimme testaamaan suunnistamista kunnon kivikkoa pitkin kohti Kutturonkurua ja Termisjärveä. Elämä vaelluksella on varsin yksinkertaista ja ehkä se tekeekin hetkestä nauttimista niin paljon helpompaa luonnon äärellä kuin arjessa. Sinun täytyy keskittyä vain kävelemään, syömään, pystyttämään leiri ja nukkumaan. Tämä rauhoittaa mieltä sekä vapauttaa kulkijan aistimaan ympäröivää maailmaa. Tunnustelemaan miltä kivet tuntuvat jalkojen alla, kuuntelemaan tuulen huminaa tai haistelemaan tunturikoivujen tuoksua. Se on kaluttu kyllä aika. Tuossa näkyy nimittäin selkeä ydin. Arki luonnossa ei kuitenkaan aina todellakaan ole pelkkää ruusulla tanssimista. 10 kilometrien kivikossa rämpimisen myötä Samin kengät olivat hiertäneet molemmat jalat ikävästi rakoille. Jokainen askel sattui, mutta tämä ei häntä pysäyttänyt. Koettelemus toimi kuitenkin hyvänä muistuttajana meille siitä, kuinka tärkeää onkaan rakkojen ennaltaehkäisy sopivien kenkien valinnalla ja heti pienenkin tuntemusten jälkeen tehdyillä teippauksilla. Vastoinkäymiset väistämättä kuuluvat elämään ja toisaalta myös opettavat arvostamaan niitä aivan tavallisia hetkiä. Termisjärven laakson avautuessa eteemme murheet kuitenkin huuhtoutuvat hetkessä pois mielestä, sillä näkymä oli jotain aivan ainutlaatuista.
On se rohkea äijä, mitä helvettiä. On muuten raikasta. Mitähän sille Samille kuuluu? Samin jo juhlistaessa reissunsa päättymistä meillä oli vielä yksi yö ja noin 16 kilometriä aikaa nautiskella tästä erämaa-alueesta. Saimmekin elämykseen ihan koko rahalla, sillä sulamisvesistä johtuen maa oli usean kilometrin ajan aivan pelkkää mutavelliä. Saanan upeaa siluettia kohti kulkiessa ymmärsin reissun tulevan kohta päätökseen. Vaikka takana oli jo lähes 30 kilometriä kävelyä samana päivänä, mielen täytti aito onnellisuus siitä, että oli mahdollisuus nauttia tunturiluonnosta näin vapaasti. Arjessa meidän kaikkien onkin hoidettava oma osuutemme mahdollisimman hyvin edistääksemme luonnon monimuotoisuuden säilymistä. Näin myös tulevaisuudessa ihmiset voivat nauttia näistä ainutkertaisista hetkistä pohjoisen poluilla. Aamulla pakkasimme rinkkamme viimeistä kertaa tällä reissulla ja suuntasimme kohti Kilpisjärven kylää. Yli 100 kilometrin taival oli ohi silmänräpäyksessä. Meillä on vain tämä hetki. Ai että, jää syvempää ja syvempää. Ei. Nyt on jo koko kenkä veden pinnalla. Ei, mä en katsele täältä. Haista sinä vittu, laita se kamera pois.